Seuraavaksi harjoitellaan tätä derivaattafunktion muodostamista. Ja säännöthän oli derivaattafunktiossa niin, että pelkkä luku, mikä tahansa luku, derivoitaessa tulee nollaksi. Termi, jossa on x, siitä x tipahtaa pois, eli jää pelkästään tuo kerroin. Ja kun derivoidaan x toiseen, siitä tulee 2x. Ja jos mennään korkeampiin derivaattoihin, esimerkiksi x kolmanteen, niin siinä eksponentti vähenee yhdellä ja vanha eksponentti siirtyy kertoimeksi. Nämä pidetään tässä mielessä. Mielessä pidetään, kun lasketaan näitä tehtäviä. Derivoitaessa funktiota derivointi tapahtuu termeittäin. Eli x toiseen derivoidaan täällä onkin. X toiseen derivoidaan, se tulee 2x f,x, eli derivaattafunktiosta. Miinus x derivoidaan, sehän on sama kuin miinus 1x. Minus 1 kertaa x. Eli derivoitaessa x häviää, sitä jää pelkästään 1. Vakiotermi plus 1 derivoidaan, siitä tulee 0. B-kohdassa 10x toiseen derivoidaan. Derivaataksi tulee 10 kertaa 2x. Miinus 5x derivoidaan. Sen derivaatta on 5 ja vakiotermi jää nollaksi. Ja näin saadaan derivaattafunktio, joka kertoo kuvaajan muutosnopeuden. C ja D-kohta. C-kohdassa on kolmannen asteen funktio, eli derivoidaan taas termi kerrallaan. Kerroin on miinus 1. X kolmanteen derivoidaan, se tulee 3, eli eksponentti tipahtaa kertoimeksi ja eksponentti pienenee 1. Miinus 5x derivoidaan miinus 5, x toiseen kertaa 2x. Ja sievennetään. D-kohdassa on murtolukuja, mutta periaate on täsmälleen samanlainen. Alkuperäinen kerroin jää eteen. X kolmanteen derivoidaan. Sitten seuraava termi. 2/3 on alkuperäinen kerroin. X toiseen muuttuu 2x. Ja miinus 3x derivaatta on 3. Vakiotermi plus 2 häviää. Murtolukujen kertolasku, se oli kaikkein yksinkertaisin. Eli nimittäjät keskenään ja osoittajat keskenään kertomalla saadaan tulon arvo. Ja kolmonen voidaan muuttaa murtoluvuksi laittamalla nimittäjäksi 1. 5 kertaa 3, 15, 6 kertaa 1, 6, x toiseen, plus 2 kertaa 2, 4, 1/3 x. Ja siinä meillä on derivaattafunktio. Kakkostehtävässä
opetellaan, tutustutaan, mitä tarkoittaa kun käyrän derivaatan arvo on 0. Muutos kulmakerroin 0 tarkoittaa x-akselin suuntaista suoraa. Eli jos piirrämme viivan, sininen että erottuu johonkin tiettyyn kohtaan, tai nyt pitää piirtää x-akselin suuntainen suora. Ja nyt tutkimme, missä kohdassa tuo x-akseli on tämän suoran suuntainen, ja sehän löytyy tuosta kohdasta. Ja ilmoitetaan x-koordinaattina tuo paikka. 1, 2, 0, eli x on 2. Se on tämän funktion fx derivaatan nollakohta. Ja samalla parabelin huipun x-koordinaatti. P-kohdassa tämä on vähän paksumpana tuo koordinaatti, missä tämä kuvaaja on tämän käyrän tangentin suuntainen tai x-akselin suuntainen, löytyy tuolta, jolloin ensimmäinen derivaatan nollakohta löytyy 1, 2, 3, 4. X on 4. Mutta tässä on myös toinen kohta, ja täältä myös löytyy tämä niin sanottu minimikohta, jossa käyrän tangentti on myös x-akselin suuntainen. Eli tällä kuvaajalla on 2 derivaatan nollakohtaa. 4 ja 1. Viimeisen kohdan tässä jätän teille itselle tarkastettavaksi, piirrettäväksi ja ratkaistavaksi. Kolmostehtävässä pitää muodostaa derivaattafunktio f,x ja laskea sen avulla derivaatan arvo. Ensin derivoidaan 3x toiseen, 3 kertaa 2x, vakiotermi häviää, derivaatan funktio on 6x. f,0 tarkoittaa sitä, että x:n kohdalle sijoitetaan 0. 6 kertaa 0 on 0. Eikä tuo on 0 on myös tämän funktion derivataan nollakohta. f,2 sijoitetaan x:n paikalle 2. Saadaan 12. Eli funktion derivaatan arvo kohdassa 2 on 12. C-kohdassa on miinusmerkkinen x:n arvo. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä pitää aina merkitä tuo miinusmerkkinen arvo sijoitettaessa sulkuihin. 6 kertaa minus 2, 1 miinusmerkki, lukuarvo 12. Viimeinen tehtävä. Tässä kysytään, että f-pilkkuarvolla x, eikä 6x on 0. Ja millä x:n arvon derivaattafunktion nollakohta tai arvo on 0, eli derivaatan nollakohta. Ja tämä ratkaistiin jo täällä A-kohdassa. Löydettiin, että 0, jos tuo x on, niin silloin myös arvo on 0. Viimeisenä tehtävänä
on annettu funktio, jolle pitää muodostua derivaattafunktio ja laskea sen avulla nämä arvot. Tämä on täsmälleen samanlainen kuin tuo kolmostehtävä. Nyt seuraavaksi pidän tässä näkyvillä näitä kolmea ensimmäistä tehtävää, jokaista noin minuutin ajan. Voitte ne kopioida, jos jäi kesken. Ja tehtäviä, jotka nyt tällä tavalla pitää tehdä, on monisteen nelostehtävä. Sen jälkeen kirjasta 106, 107, 110, 112, 118, 120 ja 131. Nämä tehtäväksi.